näkeen Kristuksen pienellä saarella pohjoisella jäämeren. Otetaan näytteitä maakerrostumista, havahduta tutkijat maallisesta pelosta. Musta savannossa valonpaos syvällä, koralleja laajempia vyöry veden sisällä, joka selittää ne mustat aukot menneisyyden syökyallon jäljet vastakkaiset puolet ellukses. Miten kävis jos se tapahtuis suudesta? Yltäs Atlantin rannoille tuhon ruttona, pelko nostaa ydinvoimalat rantaköyrällä. Luontoäidin vihan kohtaa viikan kerran elävänä. Onko myöhäst pysäytys vierivälle kivelle, epätoivon muuri kyyneleitten alla juoksulle? Loppupeleissä elämä on hologrammi, joka eri kuva kunnes näyttää toden karun kalkin. Tapahtuman ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuvan sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen. Tapahtuman ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuvan sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen. Tähdet väistyvät, taivas säteilee, revon tulet taivaan kanta kohti hiljaa kävelee. Hiekat Saharasta yltä Pohjoisnavalle, hiekka imee lämmön auringosta jäät sulaille. Hukuttaa kahti menne jäätikön vesyvyyksi, synnyttää se hyökyaallon siirtyneeseen rantamaihin. Taivas roomataa ja repee tulevaisuus, kuvat painajaisista saa alun kohti aamun, suunnistavat menneen aamut nouta luonnon takas haltuun. Tuho ympäriltä tuhon kierteen paalut, palaa takas kaikki mikä joskus vietiin. Nyt moni ympäristö riskipelos kierii, perääntyvä asket puukanton kompastuu. Vesilammikosta kuvajainen paljastuu, uusi aamu sarastuu ja kuva haihtuu. Hologrammi käännettiin taas takas salkuun. Tapahtuman ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuva sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen. Tapahtuman ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuva sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen. Kesken Eurasia halkee manner, aamupöydäs mehun lasissasi värisee. Linnut karkaavat, kasvattaa kaaoksen, sankat savut maannalta aiheuttaa kaamokse. Siksi varoitukset täällä meitä varten, vaikka tuntuis epätodelliset, alka sitä käsitele. Katse pysähtyy, pupillit laajenee, katso ulos ikkunasta, kasvot kalpenee. Täysin totta mahdotonta vältä kitkaa, vääristämätöntä kaikki on vain fysiikkaa. Elä tässä päivässä, osoita sun ongelmies olevan pientä ja tiedä et oot onnellinen. Kunnes jyrähtää myrskyn latas valmiuteen, tunnet sisimmässä sen et pelon tuntee. Kunnes lopulta herät aamu muuten ja pilvissä havaitset sä turvallisen hymyn uuteen. Tapahtuma ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuvan sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen. Tapahtuma ketjun alku vasemmalla, voit katsoa ja kuvan kuvan sinne suuntaamalla. Oikealta näet uhkakuvan ennuste, nyt on hypoteettinen mut pian enää eettinen.